Onko se asia että kuvaa? Voidaan mennä ne kiikeille, jotka on pankku. Viska kuva. Tuolla. Estefan, älä mene eteen. Viska kuva. Kierrä, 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 Tuffis. Otki itses pois sieltä. Tufan nimdakan maa. Hyvä. Kakkonen. Valtola 1, selkä voitto Viljamari Syväterä, Pelkoon Kaki Ilves. Hakee. Ja Valtola 1 jatketaan sarjasta 55 kiloa, ottelun numero 52, Jonas Ylitoiva, Aarakon Kaikiseura, Katus Nurmisi, Turun voimamiehet. 10. Hyvä Tuffis. Ja Patola 2, ensimmäinen jakso. Karlan Aalta 1.52. Onko lehdistö saanut joku tosi? Ei. Nyt ei ole mennä. Taistele Tuffis. Tuli kakkonen Tuffis. Tufan, puolustava. Ei tullutkaan. Lähellä oli. Tufan nyt! Nilkka kiituffis. Nilkka, Nilkka. Mutta toisaalta se on toteuttava elementti ja muuta. En tiedä mikä siinä sitten kaudella selkeämpi turvapaikka. Siinä on joku tämmöinen. Mitä se on?
Hyvä karva, hyvä tufis. Ja näin Matola 2 ottelu päättyy. Voittaja Karva Laamani Vaasan toveri jaksolla 2-0. Matola 2 siirretään.